Pieni Ja se info. on johtanut siihen, että näihin toimiin, jossa sitten pystyttäisiin puuttumaan niihin jäljelle jääviin riskeihin, jotka tällä hetkellä on vielä Suomessakin olemassa. Erityisesti näillä vakavilla epidemia-alueilla täytyy puuttua, jotta emme ole yhtäkkiä siinä tilanteessa, johon emme halua ajautua. Tämä on tietysti hyvin tarkkaa, että ei reagoida liian aikaisin, mutta kaikkein pahin on reagoida liian myöhään. Jos me ajaudumme siihen tilanteeseen, että esimerkiksi terveydenhuollossa tai tehohoidossa on jo ylikuormittunut tilanne, niin edessä on erittäin vaikeat ajat. Silloin ollaan auttamattomasti myöhässä epidemian jarruttamisen ja estämisen suhteen. Siksi THL on suosittanut omassa lausunnossaan valtioneuvostolla sitä, että tämän tyyppisiä oikeastaan kohtaamisen rajoituksia otettaisiin käyttöön. Miksi juuri näitä kohtaamisen rajoittamisia? Se johtuu oikeastaan siitä, että tämä on suunnilleen ainoa työkalu työpakista, jota ei ole vielä käytetty. Se on viimesijainen keino, jolla pystytään vähentämään niitä jäljelle jääviä riskejä. Jäljelle jäävät riskit tällä hetkellä tulevat juuri näistä yksityiselämän tapaamisista, juhlista, kokoontumisista, kavereiden yhdessä illanistujaisista, ikävä kyllä sitten juhlapäivistäkin häistä, syntymäpäiviltä, tämän tyyppisistä tilaisuuksista. Ne ovat yksityiselämän tilaisuuksia, nykyiset rajoitukset eivät niihin voi puuttua. Sen lisäksi meillä on noin parikymmentä prosenttia tapauksista sellaisia, joita me emme voi minnekään tiettyyn tapaamiseen tai tilanteeseen liittää, mutta jostahan ne tulevat. Tarkoittaa sitä, että muut asioinnit yhteiskunnassa, vaikkapa kaupassa käynti, sitten saattavat aiheuttaa tämän altistumisen. On ihan selvää, että tällainen tilanne, jossa meillä on ollut jo pitkään paljonkin rajoitustoimia, on kaikille raskasta. Ja täytyy sanoa, että tällaisen lisätoimen ehdottaminen hallitukselle ei ole myöskään viranomaisille helppoa. Sitä ei tehdä kevyin perustein. Me näemme tämän ehdottoman välttämättömänä, jotta emme joudu sellaiseen tilanteen sen kuin esimerkiksi Irlannissa jouduttiin, tai missä Viro, meidän naapurimme, tällä hetkellä on. Siksi se tehtiin. Olemme hyvin, hyvin tietoisia THL:ssä siitä, että tällä on aikamoisia vaikutuksia ihmisten sosiaaliseen elämään ja myös haittoja. Ja totta kai näitä täytyy myös pyrkiä hallitsemaan ja torjumaan. Olen vakuuttunut siitä, että valtioneuvosto miettii tätä asiaa omalta puoleltaan hyvin vakavasti myös. Täytyy sanoa, että se, että Suomessa on pärjätty näin hyvin, niin totta kai johtuu siitä, mitä toimia Suomessa on tehty, mutta erityisen paljon se johtuu siitä, että suomalaiset ovat luottaneet siihen, mitä viranomaiset ovat sanoneet ja tehneet oman osuutensa erittäin hienosti. Toivotaan, että tämä loppuaika tästä keväästä vielä jaksettaisiin. Tässä on kyse aika lyhyestä ajasta. Se tulee olemaan tietysti tylsä ja raskas monelle, mutta täällä päästään parempaan ja sitten vähitellen ollaan ehkä kesässä ja ehkä se aika on sitten paljon vapaampaa. Tätä toivon itse ainakin. Kiitos. Kiitoksia näistä puheenvuoroista ja siirrytään sitten median kysymyksiin. Täällä on ensimmäisenä Päivi Lakka Ilta-Sanomista. Ole hyvä. Kiitoksia. Niin kuin tässäkin todettiin ja STM myönsi tänään, että nämä liikkumisrajoitukset ovat ikään kuin välillinen keino puuttua näihin kotibileisiin ja muihin kohtaamisiin, jotka tapahtuu yksityistilaisuuksissa. Eli tässä nyt estetään kuitenkin perhelomat, pikkuliikkeiden toimintaa, ajetaan alas palvelut kampaamoineen vain sen takia, että bileet halutaan kuria nuorten kokoontumiseen rajoittaa, niin eikö todella ole muuta keinoa puuttua asiaan kuin tämmöiset järeät liikkumisrajoitukset? Kiitos.
Kiitoksia, pääministeri vastaa. Yksi osa-alue, mihin nämä liikkumisen rajoitukset tietenkin myös kohdistuvat, on sellainen ei-välttämätön asiointi, juurikin sellaisissa liikkeissä asiointi, joka ei ole välttämätöntä sen oman arkisen elämän osalta. Edelleen esimerkiksi ruokaa, lääkkeitä voi hakea, mutta sitten tällainen muu vapaa-ajalla tapahtuva ostelu ja asiointi tämän mukaisesti sitten estettäisiin tämän liikkumisen rajoittamisen kautta. Mutta liikkeitä ei olla sulkemassa, tämä ei ole sen kaltainen lainsäädäntö, eli kyseessä on juuri sitä, että välillisin keinoin tällä on vaikutusta myös niihin kontakteihin, joita syntyy muunlaisissa kaupoissa, ja sen lisäksi tietenkin tällä on myös se vaikutus, kun todennäköisesti usea liike tulee sulkemaan ovensa, niin näitäkin työpaikkakohtaamisia ja työssä tapahtuvia kontakteja vähennetään. Eli kyse on kokonaisuudesta ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on arvioinut meille, että tällä kokonaisuudella, jota nyt esitetään, jossa on sekä liikkumisen rajoitukset, joka vaikuttaa useaan kohtaan meidän elämässämme ja sitten myös tämä maskin käyttövelvoite, niin yhteensä tällä kokonaisuudella saataisiin kontakteja vähennettyä 25%. Se on merkittävä osuus ja sillä arvioidaan olevan myös vaikuttavuutta tämän epidemian etenemiseen. Ja kun kyseessä on tietenkin myös rajoitus, joka tulee vaikuttamaan elinkeinotoimintaan ja yritysten toimintaan, niin hallitus on valmistautunut siihen, että myös yrityksiä tuetaan tässä tilanteessa ja tätä asiaa valmistellaan työ- ja elinkeinoministeriössä. Kiitoksia. Seuraavana kysyy Lauri Nurmi, Iltalehti. Ole hyvä. Arvoisa pääministeri ja THL-johtaja Mika Salminen, tässä oli esillä tämä rokotusjärjestys. Onko konkreettinen käytännöllinen kysymys, onko hallituspuolueiden keskuudessa osana neuvotteluita sovittu, että perusterveet työikäiset rokotetaan nyt ensin pahimmilla epidemia-alueilla ja välttämättömyydestä Salmiselle THL arvioi, että rokotusten kohdentaminen vähentää sairaalahoidon tarvetta 15-20%. Liikkumisrajoitusten vähentämisarvio on sama, noin 17. Eikö välttämättömyysvaatimus ikään kuin täyttyisi pelkällä rokotejärjestyksen kohdentamisella? Kiitoksia paljon. Kiitoksia tästä kysymyksestä. Hallitus keskusteli myös tästä rokotusjärjestyskysymyksestä ja yhdessä olemme todenneet sen, että riskiryhmät ja ne nykyisessä asetuksessa olevat ryhmät, esimerkiksi sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstö, hoivakotia asukkaat ja henkilöstö ja sen lisäksi myös riskiryhmiin kuuluvat ihmiset, on syytä rokottaa kaikkialla Suomessa sen nykyisen asetuksen mukaisesti, koska riskiryhmiin kuuluvilla ihmisillä on paljon vakavampi uhka sairastua tautiin sillä tavalla, että se muodostaa terveydelle vakavan uhan, eli me näemme sen myös sairaanhoidon ja tehohoidon puolella. Mutta tämän jälkeen, kun nämä ryhmät on rokotettu, niin voidaan kohdentaa pahemmille epidemia-alueille rokotteita, mutta tämän valmistelun osalta siitä vastaa sosiaali- ja terveysministeriö THL. Meillä ei ole käsitelty mitään valmistamallia, vaan nyt asiantuntijat arvioivat, millä tavalla tämä voitaisiin parhaiten toteuttaa. Ja tähän jälkimmäiseen kysymykseen johtaja Salminen vastaa siihen myös omalta osaltansa, mutta tähän jälkimmäiseen kysymykseen tämä on asia, jota me olemme myös hallituksena tiedustelleet ja kysyneet, että olisiko tämä asia hoidettavissa rokottamalla niin, että rokotteita kohdennettaisiin näille alueille välittömästi niin, että tämänkaltaisiin rajoituksiin ei olisi välttämätöntä turvautua, koska tämä ei ole helppo asia kokonaisuudessaan eikä hallitus tällaiseen rajoitustoimeen turvaudu kevein perustein. Ja vastaus, minkä me olemme saaneet, on se, että tätä rokotusjärjestystä muuttamalla tätä epidemiatilannetta ei voida hallita eikä hoitaa, koska ne vaikutukset tulevat viiveellä näkyviin. Ja tähän liittyy tämänkaltaisia kysymyksiä, mutta johtaja Salminen on varmasti paljon parempi avaamaan tämän rokotusten vaikuttavuuden ja tämän kysymyksen yksityiskohdat. Tämä on asia, jota me myös tiedustelimme. Kiitos pääministeri ja kiitos kysymyksestä. Tämä asia on vähän monimutkaisempi kuin ihan niin kuin noin suoraviivainen prosenttiosuuksien vertailu. Ensinnäkin, niin kuten pääministeri tuossa totesi, niin asia on tosiaan niin, että tätä rokotteiden ohjaamista ei pystytä niin kuin napin painalluksella huomiseksi muuttamaan, vaan tämä rokote, joka meille tulee nyt suurimmassa määrissä, eli Pfizer-BioNTechin rokote vaatii sellaisen säilytyksen, jota voidaan
toteuttaa vain tietyissä paikoissa Suomessa. Ja tämä on sitten johtaa siihen, että koko Euroopassa näiden rokotteiden toimitusaikataulu ja tuotantoaikataulu on hyvin pitkälle etukäteen täysin sidottu, ja sitä ei pysty muuttamaan nopeasti. Siihen muuttamiseen kuluu 3 viikkoa, jos en muista väärin tätä aikataulua. Ja silloin, kun tämä toimi on nyt välttämätön nopeasti, niin tämä ei riitä. No sitten toinen syy sille on se, että se vaikutus tulee todellakin viiveellä. Ja siinä menee useita viikkoja ensinnäkin, ennen kuin se suojavaikutus tulee. Ja kun näitä rupeaa ynnäämään näitä viikkoja, niin se tarkoittaa sitä, että tätä ei ratkaista välittömästi. Sitten on tietysti se toinen asia, että vaikka rokotettaisiin nyt aikuisia, niin meillä ei ole niin paljon rokotetta, että me voitaisiin kaikki rokottaa kerralla. Silloinhan tämä olisi helppo ratkaisu, mutta kun sitä joudutaan tekemään vähitellen ja siihen aikaa kuluu, niin siinä aikana kaikki nämä ikääntyneet olisi yhä huomattavassa riskissä. Se ei ole oikein. Sellaista ei voi niin tehdä. Kaikissa Euroopan maissa on lähdetty siitä, että meidän velvollisuus on huolehtia kaikkein suurimmassa riskissä olevista ensin, eli ikääntyneistä ja riskiryhmistä, ja se täytyy tehdä. Sitten on toinen asia, että sitten kun heidät on rokotettu, niin sitten on varmasti mahdollista miettiä sitä, että miten toimitaan, ja tätä työtä arviointia nyt tehdään. Ne ei ole vielä valmiita ne asiat, mutta koska niitä ei voida heti toteuttaa, mutta tätä työtä tehdään. Kiitoksia. Ja seuraavana kysyy Teija Sutinen Helsingin Sanomista. Ole hyvä. Teija Sutinen Helsingin. Olisin kysynyt sitä, että kun tässäkin sanottiin, että suomalaiset ovat luottaneet näihin viranomaisohjeisiin ja noudattaneet niitä ja tehneet, niin minkä takia nyt sitten ei lähdetty siihen, että olisi esimerkiksi annettu oikein vahva suositus, vaan mentiin tämmöiselle lainsäädännön tielle. Ja siihen liittyen, että jos näitä nyt ei käytännössä pystytä valvomaan näitä kaikkia säädöksiä, niin miten tässä käytännössä legitimiteetille ja lain kunnioitukselle? Jos minä aloitan vastaamaan tähän. Meidän on tietenkin luotettava siihen, että ihmiset noudattavat lakia ja noudattavat niitä ohjeita, joita heille tällaisessa tilanteessa annetaan. Suomi ei ole sen kaltainen valtio, jossa jokaista kansalaista ja jokaisen kansalaisten yksittäisiä liikkeitä valvottaisiin tai pystyttäisiin valvomaan, emmekä me halua Suomea sellaiseksi maaksi myöskään rakentaa. Joten meidän on lähtökohtaisesti luotettava siihen, että ihmiset noudattavat niitä rajoituksia ja sitä lainsäädäntöä, joka on voimassa. Tähän liittyy tietenkin myös valvontaa. Poliisi on se viranomainen, joka valvoo liikkumisrajoitusten noudattamista ja on mahdollista esimerkiksi maskin käyttövelvoitteen rikkomisesta määrätä sakkoja ja yhtä lailla myös liikkumisrajoitusten rikkomisesta määrätä sitten sakkorangaistus. Mutta tämä asia ei ole tietenkään se, millä tämä ratkeaa, koska meillä on rajalliset resurssit valvonnan puolella. Suurimmalta osin meidän on luotettava siihen, että ihmiset itse noudattavat lakia ja noudattavat näitä rajoituksia. Kiitoksia. Seuraavana kysyy Juha Kaija MTV-uutisista. Ole hyvä. Kiitoksia. Kysyisin näistä eri luvuista. Eli nyt on ollut jonkun verran hämmennystä tästä, että oppositiolla tuntuu olevan eri luvut kuin hallituksella. Ja luonnoksessakin puhutaan 10 kuolonuhrien määrässä, mutta sitten taas hallituksesta on puhuttu jopa 100 kuolonuhreista, ja tuntuu, että tämä tilannekuva on muuttunut. Tuossa niin kuin tiistai-illan aikana, niin kysyisin THL Salmiselta ja pääministeriltä, että mitä tässä niin kuin on tapahtunut ja mistä on kysymys? No, voin aloittaa, jos pääministeri sopii. En usko, että tässä on mikään muuttunut, enkä muista näitä satoja lukuja. Se, mikä ehkä on hyvä ymmärtää, on se, että me puhumme nyt tilanteesta, jossa meillä on jo aika paljon rajoituksia käytössä. Jos me niistä luopuisimme, niin sitten me puhuisimme aivan eri luvuista, sekä tapausmääristä että sitten kuolonuhrien suhteen. THL on siis tehnyt mallinnuksia, joka on osa tätä kokonaistilanteen arviointia ja myös toimintojen arviointia.
siitä, että miten erilaiset rajoitukset ja myös rokotusten vaikutus ja myös kesän vaikutus voivat vaikuttaa siihen, että miten epidemia tästä eteenpäin kulkee. Tilanteessa, jossa otetaan lisärajoituksia, tilanteessa, jossa ei oteta lisärajoituksia ja tilanteessa, jossa sitten luovuttaisiin osasta rajoituksia. Ja kaikki nämä osoittaa sen, että näillä rajoituksilla pystytään paitsi siis säästämään ihmishenkiä, niin vielä tärkeämmin estämään ihmisiä joutuvaan vakavan sairauden takia sairaalaan, josta sitten voi olla myös erilaisia pitkäaikaisseurauksia ainakin osalle. Ja tämä kokonaisuus on oikeastaan se, mikä tekee tästä tilanteesta vaikean. Nyt se täytyy sanoa, että mitkään ennusteet eivät ole täydellisiä, mallinnukset eivät ole täydellisiä ennusteita siitä, että kuinka käy. Mutta me näemme muista maista ne esimerkit, kuinka käy sitten, kun käy todella huonosti. Ja sellaisen tilanteen sen en usko, että kukaan suomalainen oikeasti haluaa siis joutua. Kiitoksia. Ja sitten otetaan vielä kysymys nopeasti. Viivi Salminen, STT, ole hyvä. Tsemppiä jokaiselle. Hei, olisin vähän konkretiaa toivonut tähän kaupassa käyntiin. Esimerkiksi, voidaanko ihmistä sakottaa, jos hän vierailee tällaisessa erikoisliikkeessä, esimerkiksi käy ostamassa jotain koriste-esineitä. Ja sitten on myös tämä rajanveto, että ajatellaan vaikka Stockmannia, jossa on myös ruokakauppa ja sitten on eri kerroksissa vaatteita. Niin saako siellä vaatteita käydä hypistelemässä vai saako käydä ainoastaan siellä ruokakaupassa? Ja sitten tällaisista sekatavarakauppojen osalta, että meillä on paljon sellaisia kauppoja, joissa myydään paljon vaikka maaleja, tapetteja, vaatteita, ehkä huonekalujakin, mutta siellä on myös esimerkiksi karkkia, kuivaruokaa, virvokkeita. Niin miten sitten tällaisten kohdalla? Kiitoksia tästä kysymyksestä. Varmasti alivaltiosihteeri Lankinen voi tätä avata enemmänkin, tätä oikeudellista puolta, mutta tällä kokonaisuudella ei niinkään säädellä näitä kauppoja tai sitä, että voivatko kaupat, erilaiset kaupat olla auki. Tämä ei koske sitä, vaan tämä koskee sitä, että missä syissä on mahdollista liikkua ja mitkä ovat ne välttämättömät syyt, joiden puitteissa voidaan liikkua, ja tässä esityksessä on kohtia, joissa on sitten avattu sitä, että mitkä ovat nämä välttämättömät syyt. Ja esimerkiksi juuri tämän kaltaisten koristeesineiden hankkiminen esimerkiksi vähittäis- tai jostakin liikkeestä, niin sitä ei lasketa välttämättömäksi syyksi, mutta esimerkiksi elintarvikkeiden tai ruuan tai lääkkeiden ja muiden vastaavien hankkiminen katsotaan välttämättömäksi. Meillä on tietenkin olemassa isoja kauppoja, isoja marketteja, joissa myydään erilaisia asioita, mutta tämä sääntely ei sinänsä puutu siihen, että voivatko nämä kaupat olla auki tai voivatko niiden osastot olla auki, vaan se on sitten tietenkin ihan eri kysymys. Eli tässä säädellään nimenomaisesti tätä liikkumista. Varmasti moni liike tulee sulkemaan ovensa sen vuoksi, että tämänkaltainen sääntely vähentää ihmisten liikkumista ja vähentää asiointia. Varmasti voisi olla niin, että joitakin yksittäisiä ihmisiä haluaisi tätä rajoitusta rikkoa ja pyrkisivät sitten hakeutumaan tämänkaltaisiin liikkeisiin ostamaan erilaisia asioita, mutta todennäköisesti se asiakasmäärävolyymi olisi kuitenkin niin pieni, että nämä liikkeet tuskin pitäisivät oveansa sitten liikkumisrajoitusten aikana auki, ja tämän vuoksi tietenkin meidän pitää myös katsoa, että näille elinkeinotoimijoille, elinkeinonharjoittajille, yrityksille myös korvataan sitä, kun tästä koituu myös tämänkaltaista sitten yrityksille. Mutta alivaltiosihteeri Lankinen voi tarkemmin kuvata tätä lainsäädännön logiikkaa ja sitä, minkä takia nämä rajoitukset kohdistavat liikkumiseen, eivätkä vaikkapa yksittäisten liikkeiden sulkemiseen. Kiitoksia. Kiitos. Ja tässä